tukka vittu. Ja siinä on video. Mihin? Koko ajan sitä, mikä sun on? Se ei oo mes, mut siellä sitä. Mihin? Hei, mihin piti mennä? Vittuun. Mikä se on? Käydään. Mikä se on? Ai vittu kerro. Vai? Niin, kerro mulle, mä en tiedä. Vittu kai! Mikä vittu? Kaikki kaikki minut. Haluun. No? Kerro. Ei kerro. Tiedän. Mikä me kaikki perhe? En mä kerro. Mikä pikku Jonne? Heippa. Niin, mitä? Anna sen jälkeen. Mä annan tän jälkeen. Mä annan tän jälkeen. Temeer. Ei haluu... Se on... E-S. Temeer. Ei. Haluaisin kuulla mun oikea ääne. Anna tulla. Joo. Tää kuulla mun. Sinä oikea ääne. Vittu, mä etsin ääne! Mennä äsken. Omo. Vittu. Te se on Temeeri. Ei. Tässä on kaksi eri pelaajan X. Teme Nelonen, Team ES. Ei oo. Mä oon, mulla on potti klantaki. Mä oon oikeesti. TMES! TMES! Joku TMES! Team Rikkiä! Se! Pelkkee oikee. Laita peliä. Team ES! Mitä? Ei... Tää kun mun vaan on niin, mulla on mun nimi klantakissa. Niin no. Kiinni. Kuka hardcore? Sama. Jolla! Hiiri perkele, ei toi oo uoveimpa. No. Hemtorro. Hello. Oh my god, you're so gay. You are so ugly.